Se on vasappia. Tänään jutellaan asuminen Espoossa versus Helsinki. Monta Uukon, Rosien kai meidän dokinkaan. Tuo se menee jossain, ehkä se menee ja se vähän nyki itseasiassa tätä kättämismuun on myös tää kämi. Itseasiassa metsit troppas jotain, katsotaan mitä tippuu. Olelaa. Rosie Treats tippuu tällainen yös. Boom, pitää olla vähän aina mukana. Ei nyt Rosie. Mut hei, asuminen Espoossa versus Helsinki. Syssyy pukkaa, pipo joutuu, että pääs kauan hyviä, kaikkea kivaa. Mennään eteenpäin. Jes, tosiaan, asuminen Espoossa versus Helsinki. Mä oon asunut Helsingissä suurin osa elämästäni. Itse asiassa oon muuttunut nyt tänne Espooseen. Ovasta muutamia kuukausia. Mut Espoo onkin hyvinkin tuttu tossa vuosien varrella. Oon viettänyt muuten aikaa täällä. Ja miksi me muutti Espooseen? Oikeastaan aika pitkälti sen takia, hei, Rosie, come on. Sen takia me haluttiin vähän enemmän tilaa, isompaa asuntoa. Haluttiin enemmän tämmöseen rauhallisempaa ympäristöä ja myös ympäristöä, missä on helposti pääsee ulos ulkoilemaan. Esimerkiksi justiinsa koiran kanssa tämmösen juttuja. Nää on niitä aika tavallaan main reasonate niin sanotusti. Ja stadissa me asuttiin viimeksi tuolla Sörkässä. Kaikki tietää, että Sörkäs sattuu ja tapahtuu niin hyvässä kuin pahassakin. Ja mä oikeastaan jaksanut oikein tsekkaa sitä meininkiä enää. Ja sit kun menee just himasta ulos, niin suoraan tavallaan ihan kaupungissa. Niin se oli myös semmoset, että se ei oikein enää tässä vaiheessa elämää tuntunut semmoset, että tää on mun juttu. Toki se on jossain vaiheessa ollut semmonen, että tää on place to be, mutta ajan kanssa asiat muuttuu mitä haluu ja näin poispäin. Mut varmaan esimerkiksi opiskelijoille just esimerkiksi joku Sörnäinen kallio, oikein mainioita paikkoja, että siellä on kaikenlaista meininkiä. Varmaan mitä opiskelijat haluu, mutta sit ehkä vanhemmat jo alkaa arvostaa muunlaisia juttuja. Ja Espoossa on noin asiat, mistä mä dikkaan justiinsa. Tää on enemmän lääniä. Tää on UK-mahdollisuus. Tietysti riippuu vähän missä asuu, mutta me vähän tsekattiin tämmönen asunpakka siinä mielessä, että pystyy helposti menee ulospäin ja ulos justiinsa dokinkaan ja tämmösiä juttuja. Onko se Rosi nyt siellä vielä? Siellä se kato vähän, siellä se vähän painelee veneen. Tää se naatiskelee. Ja vähän niinku sanoin aikaisemmin, että vuosissa saattaa olla. Vähän ehkä tulee mikki, mut no can do. Ja mitäs, Espoossa hyvä on auto. Se on ihan hyvä, kyllä tää pärjää autoakin, mutta kyllä se niinku helpottaa monia asioita. Mutta taas stadissa, varsinkin jos asuu ytimessä. Tietysti stadissakin voi asua eri paikkoja, mutta jossain siellä ytimen alueella, niin kyllä se auto on välillä aika hankalakin, jos siellä päin liikkuu. Et siellähän pelaa julkinen sit tosi hyvin. Julkinen liikenne. Toki Espoossakin ja nykyään varsinkin on metro täällä kanssa, niin ihan jees, mutta ei tietysti tässä Poriin ole, mutta ei tiedä, vaikka joku päivä olisi, niin kuin Tampereellekin. Joo, nyt metsi, mennään tuossa. Rosie, tää tulee, katsotaan jengi vaan, kato, jengi lenkkeä vetää, tää on kunnon valettiin konosia painelee menee. Se on oikein. Joo, otetaan vähän happea, niin vähän kerran ajatuksia tähän väliin. Tästä vaan chappaillaan. Tää on himokas lintutorni. Tää mun taisi ottaa sama duudi, joka tuolla menee. Jengi kato, jengi on fitis kunnos tää. Jengi tsemppaa, jengi ottaa haltuun, se on oikein. No niin, tää on kuule kaikenlaisia sorsia, sorsan poikasia. Tää on oikein urakaa. Erilaisia tipusia. Otetaanko vähän zoomia, vanha kunnon luontokuva ja oji. Näin se kato menee, kyllä. Tää tosiaan näkee vähän erilaisia tipusia niinku mones paikoin stadia, jos tiedätte mitä meinaa. Olelaa! Tsekatkaas mikä tuoli siellä. Siellä on kuule tämmönen näköala tuoli. Tänne voi tulla hengailemaan, miettii syntejä syviä, miettii sitä tulevaisuutta, katse tulevaisuuteen kohti. Se on just oikein, me tuotan Rosen kanssa nyt. No niin, istutaan tässä näin hetki kuule. Mä käännän tämän kameran, meikä laittaa tästä kuule tämmösen loppuspiikin. Voila! Tää zoomi pois, ihan himmeä zoomi. Nyt kyllä kamera heiluu siellä. Oikein urakaa, mut hei, ei voi mitään. Joo! Nyt on vähän chappailu tää. Mä oon tässä mun majesteettisessä tuolissa, näkyvä tuolissa. Rosi tekee siinä sen juttuunsa.
Mut hei tosiaan, käytiin vähän muutamia juttuja läpi Espooseen, Helsinkiin viittyen. Ja nimenomaan mun näkövinkkelistä, että näinhän mitä absoluuttisia totuuksia. Nämä on sellaisia mun ajatuksia, mitä mulla tulee mieleen. Ja varsinkin tässä vaiheessa elämää tämmöstä. Ja jos jonkun miinuksen nyt vaattaisi Espoosta, niin se on kyllä selkeästi ruuhkat. Kehällä ja tuossa länärillä, just ne tietyt ajat, joskus 8 aikaa, 4 aikaa, siellä on aika hurjia ruuhkia. Mutta jos niitä oppii välttää, kautta mennä semmosia aikoja, kun ei oo niitä ruuhkia, niin sit on kyllä ihan ei hirveesti äkkiä sieltä mielestä mitään negatiivista. Ja näin, ja tosiaan studies, hyviä puolia paljon, toki semmosia myös, mitkä ei oo niin hyviä puolia, ja sekin riippuu ihan tyypistä, joku mikä, mistä mä en vaikka dikkaa enää, joku toinen dikkaa. Et näin se menee, et ei oo mitään tämmöisissä asioissa varsinkaan. Et se riippuu ihan ihmisistä ja eri elämäntilanteista. Ja toki Espoossakin joku ei sit vaikka jaksa tsekkaa, että on niin paljon lääniä, et ei, et mikä meininki, mistä olisi pora. Et hei, näin se menee. Mut mä pistän pakettiin tän video. Metsä lähtee himaa keittää kahvia. Rosekin pitää laittaa vielä ruoka. Se on kato rouva töissä, niin joutuu OJ painaa tää. Nähdään seuraavassa videossa. Pam!